No niin, eli Seija ajatteli nyt kertoa sitten sellaisesta asiasta, kun Seija tässä ihastui jotenkin tässä joku vuosi sitten tuohon Amy Winehousen musiikkiin. Eli mä itse asiassa mä löysin tuon Amy Winehousen musiikin vasta siis vähän ennen kuin se kuoli. Ja taikka oli nyt joitakin kappaleita, niin kuin se Rehab ja sitten Stronger Than Me kuulu ja radiosta. Mutta sit mä sehän kuoli tää Amy Winehouse tässä 2011. Niin tässä nyt on tietysti jonkun verran aikaa, kun hän on kuollut. Mutta sattumalta mä satuin ihan netissä olemaan silloin, kun hän kuoli, ja sitten satuin seuraamaan näitä uutisia, ja sitten satuin kauheasti kiinnostumaan että tästä henkilöstä, ja sitten jotenkin sen musiikki kosketti mua paljon enempi, mitä mikään muu laulaja on koskaan koskettanut minua. Että mä tavallaan mä muistan, kun mulla oli semmoinen aika, että se sillä kuoli silloin, kun mä katsoin YouTubesta videoita siitä, mutta se oli sitten sen jälkeen, oli tuossa toista vuotta aikaa, niin oli syksyllä, niin mä mä aivan juutuin katsomaan noita Amy Winehousen videoita sitten. Hän kosketti mua tosi paljon, ja sitten osittain mä voin samaistua jopa joihinkin hänen kappaleisiinsa. Siinä tavalla ei nykypäivää, mutta jos mennään mun elämässä joitakin vuosia taaksepäin, että ei nyt tarvitse mitenkään hirveästi mennä kauan taaksepäin, mutta voi joihinkin samaistua. En nyt sinällään sen kaikkiin, mutta joihinkin. Mutta sitten kuitenkin, mitä mä ajattelen Winehousesta, niin mun mielestä hän oli kyllä hieno artisti huolimatta siitä, vaikka hän on kuoli viinaa sitten, että hän kuoli siihen, kun oliko hänellä 4%, anteeksi prosenttia, kun promille alkoholia verestä, eli aivan hirvittävät määrät. Ja sehän on se Rehab-kappalikki, se kertoo sitä I'm not going to rehab, en tee meidän vieroituksen. Ja sitten siitä laulaa jotenkin sitä, että jos isäni ajattelee, että olen kunnossa, ja jotenkin sen mulle tuli jotenkin semmoinen tunne, että sen isän olisi pitänyt pakottaa se johonkin vieroitukseen, että se mun mielestä, kun mä katsoin sitä Mitch Winehousea, kun siitä on tehty haastattelu ja mitä se kertoo siitä tyttärestään, niin kun sen isän mielestä sen tyttö ei ole ollut niin kiinni niissä aineissa, tai onko se jotenkin ollut sokea sen tyttären juomisella, ja sehän käytti huumeitakin sitten jo yhdessä vaiheessa se likka, ja siitähän on videoita, kuinka se on ollut aivan kamalassa kunnossa, niin että minkä takia sitä ei ole viety mihinkään sitten, että sen on vaan annettu jatkaa sitten esiintymistä, että onko se ollut että kaikki on vaan rahasta kiinni, että ei ole väliä ihmisen terveydellä. Ja sitten se, mikä on se Amy Winehousen viimeinen esiintyminen siellä, yksi se Belgradissa, no kuitenkin, niin se on niin jotenkin niin surullista katsottavaa, että se itse siltä meinaa tulla itku, ja sitten se sinne kaatuu sinne lavalle, että se on kyllä kaatunut aikaisemminkin jossain lavalla, mutta jotenkin tuntuu niin käsittämättömältä, että minkä takia lauleja päästetään semmoisessa kunnossa edes esiintymään, että eikö siitä kukaan ole välittänyt mitään, eikä onko se raha sitten ollut sitten niin tärkeä, että se ihminen on onko se pakko ollut esiintyä semmoisessa karmeessa kunnossa, että kyllä se olisi voinut sellaisessa kunnossa, missä se oli, että kun se ei pystynyt laulamaan eikä mitään, niin minkä ihmeen takia se on värästetty edes esiintymään. Että se on kyllä jotenkin niin tosi surullista, että
se kuoli vain 27-vuotiaana. Ja tosiaankin, että se on niin kuin mun mielestä ollut tosi, tosi semmoinen että se on niinku antanut mulle niinku sellaista, mitä mä en oo niinku kokenut, en oo saanut mitään sellaista fiilistä tai tunnetta, mä en oo, mitä mä koen silloin, kun mä sain mentyä jotenkin niinku sisälle sen Amy Winehousen musiikki. Et mä en oo pystynyt menemään minkään niinku muun artistin musiikkiin silleen syvälle. Että mulla oli semmonen joku pari kuukauden kausi joskus. Se oli toista vuotta sitten, että mä tosiaankin kuuntelin sitä paljon ja katsoin joku videoita ja sitten mä pystyin menemään siihen musiikkiaivan niin sisälle ja jotenkin semmoinen erikoinen kokemus mulle. Että sitä vaikka on niin kuin hyviä lauleja ja niin kuin on Suomessa mä tykkään niin kuin Katri Helenastakin, se on tosi, tosi kaunis ääni ja tosi hyvä. Sillä niin kuin, varmaan sillä niin kuin parempi laulajana, mutta kuitenkin se on se, kun Amy Winehouse on mua koskettanut kaikista eniten. Tästä mä haluaisin sellaista kertoa sitten vaan. Että näin.